Ilves voittaa parilla maalilla. Janne on samaa mieltä. Ei oo, toisinpäin. Hyvää peliä pojat, kiitos. Kiitos. Tulossa jäälle. Ja Tappara painaa voimakkaasti. Janne Ojanen, maailmanmestari nuorten joukkueesta. Ja tuon joukkueen kapteeni lataa aivan keskelle maalia. Jukka Tammi Ilveksen maalissa yllättyy ja näin numerot Tapparalle. 1-0. Tässä tuo hyökkäys vielä kertaalleen. Erinomaisesti puolustajan jaloista. Tapparan kolmoskentällisessä 26. Jukka Seppo antaa erinomaisesti Timo Jutilalle. Ja tämä löytää sitten Janne Ojasen. Kiekko osuu siellä Ilveksen ja Juha Laukkasen jalkoihin ja kimmattaa siitä Ilveksen maaliin. Ja näin Tappara tekee ottelussa 2-0. Ja sama kentällinen Jukka Seppo, Janne Ojanen, Reijo Mikkolainen, Teppo Numminen, Pekka Laksola järjestämässä tätä toistakin. Täysosumaa Tapparalle ajassa 8.01. Ja tämäkin maali merkitään Janne Ojaselle, joka tapparalaisista viimeksi kiekkoa pelasi. Kaksi maalia tehnyt Tapparan kolmosviisikko on siis taas jäällä. Ja joka kerta kun näin on ollut, on se järjestänyt jotain. Ja niin se järjestää nytkin. Tekee sitten jo kolmannen maalin. Tosiaan riemastuttavasti tapparalaisittain pelaa tämä kolmoskentällinen, jossa näitä nuorten maailmanmestareita on nyt maali tehnyt puolustaja Jukka Marttila ja sitten hyökkääjä Jukka Seppo, joukkueen kapteeni, MM-kisajoukkueen kapteenin Janne Ojasen tämän pelin kahden maalin tekijän lisäksi. Ja siitä nousee sitten Jukka Marttila ja läväyttää sieltä ohi Jukka Tammen. Ilveksen kolmosviisikolle pelin alku on ollut murheellinen. 3-0 Tapparalle. Sola Heikkinen Sudelle. Laksolan laukaus ja Susi vapaana maalin edessä. Ja näin heilahtaa jälleen kerran Ilves maalissa. Verkko Tappara johtaa selvin numeroin 4-0. Pistään tiiviistä tihkuvasta jännityksestä. Ei ottelun ensimmäisessä erässä ole voinut puhua. Tämä on nyt sitten ensimmäinen maali Tapparalle, jonka tekee jokin muu kenttä kuin tuo nuori kolmos. Laita Heikkinen, laukaus ei kuitenkaan lähde. Erä viimeiset sekunnit ja vielä tulee tilanne Heikkiselle. Ja vielä tekee Tappara maalin, kun hallikello näyttää, että puoli sekuntia on ottelusta peliaikaa jäljellä. Ilves-puolustus oli tuossa tilanteessa taas missä ja terävä Tappara iskee numerot 5-0 ottelun ensimmäisessä erässä. Kyllä Ilveksellä nyt sitten riittää takaajamista. Näette, että siinä ei Heikkisen syöttö onnistu, mutta eivät onnistu Ilveksen pelaajakin. Pelaavat itsensä pois. Kari Heikkilä, Jyrki Lummepi ja Risto Jalo. Ja näin Timo Susi on paikalla. Ajassa 19.59 Tapparalle 5-0. Kun Markus Mattsson, niin kuin kuvaruutu kertoi, joutui torjumaan 7 kertaa. Erona oli se, että Tamme Juka taaksekin sitten meni 5 maalia Markukselle. Ei puolestaan yhtään. Toisaalta maalivahdin kannalta perin inhottavasti tehtyjä olivat nuo Tapparan maalit, niin kuin on tämäkin. Siinä seisoo oma puolustaja Kari Heikkilä maalivahdin edessä. Ja tämä jaloista sitten laukaisee Tapparan pelaaja suoraan ja erittäin voimakkaasti, terävästi. Näin kun aivan 6 minuuttia ei ole pelattu ottelun toista erää. Timo Jutila vie Tapparan maaleen 6-0 johtoon. Ja kyllä tässä nyt melkoista surumarssia sitten soitellaan Ilvekseen. Ja melkoisen maskin Tappara on rakentanut, niin kuin aika usein tässä ottelussa, tuonne Ilveksen maalille. Ja näin sitten tilanteita luodaan. Ja niitä luodaan koko ajan. Pohja jatkaa syötön, jatkaa sen Pauli Järviselle. Ja taas kerran on maalituomarilla töitä. Punainen lamppu syttyy Ilves-maalin takana ja Ilves taitaa nyt sitten näissä paikalliskamppailussa elää eräitä kaikkien aikojen mustimpia hetkiään Tapparaa vastaan. Hieno yhdistelmä, josta merkitään Tapparalle 7. maali. Sitten Tappara vasta iskuu hyvin rauhallisesti, ne pelaa Tapparan ykköskentällisen hyökkääjistö ja järjestää numerot jo 8-0. Vajaat 3 minuuttia on ottelu toista erää jäljellä. Maalintekijä
11 Kari Heikkinen. Ja tämä tähän tilanne lähtee, kun Jyrki Lumme menettää kiekon. Näin pääsee Tappara sitten etenemään tyhjän keskialueen yli. Ekku Lehtonen antaa sinne Kari Heikkiselle. Ja tämä sitten ohittaa jo jäähän heittäytyneen Jukka Tammen. Ja 8-0 numerot ovat tosiasia. Antamaan kuitenkin pohjalle. Pohja Oksanen on monessa pelissä ollut eräs Tapparan tehopari. Ja siinä oli tämä pari maali lähellä. Ja nyt sitten maali tulee. Sen tekee kuitenkin ketjun kolmas lenkki Reijo Mikkolainen hyvän kuvioinnin jälkeen. Siinä oli jäällä Pilveksen ykköskentällinen, joka joutuu Tapparan osittain kolmoselta ja osittain kakkoselta ottamaan nyt miinusmerkinnän. Ja näin tuo kuvio kulkee. Viimeisenä lenkkinä sitten maalipäättäjänä Reijo Mikkolainen. Ja sitten ylivoimahyökkäys Tapparalla. Pauli Järviselle kiekko ajautuu liian lähelle Tammea, mutta tämä pelaa myös itsensä pois pelistä. Ja nyt tulevat sitten nuo pyöriät 10-0 numerot, kun Tommi Pohja iskee kiekon maaliin. Se on Pohjan toinen maali tässä kamppailussa. Ja tälle 22-vuotiaalle pelaajalle 16 koko liigassa. Ja siinä kuvio Laurila. Ja sitten paikalle Pohja, eikä Tammi enää pysty saamaan kättään eteen. Syöttäjää pöytään eivät kulje. Järvinen ottaa helposti kiekon täältä Pilveksen taito- ja tehopelaajalta pois. Ja sitten vielä leikittelee Tapparan ykköskentällisen hyökkäys kolmikko. Masentaa paikallisvastustajaa kunnolla. Ottelun viimeisellä minuutilla Timo Susi taas maalintekijänä. Susi tekee nyt ottelussa kolmannen maalinsa ja hänellä on myös yksi tehopiste. Ja Timo Susi nousee tuolla liigan tehotilastossa varmasti 10 parhaan joukkoon. Hänellä nyt 39 tehopistettä syöttöpisteen palloseura, vaikka muut joukkueet saattavat sitä saavuttaakin. Tappara korjaa siis tämän ottelun voiton 11-0, erät 5-0, 3-0 ja 3-0.